Täällä on Minecraft-palvelma. On sivilisaatio, jossa on tosi vahvoja tyyppejä. Ja salaisuuksia. Ja sitten on minä. Ihan mitä? Mä oon jossain täällä rantapaikalla. Kuka tää äijä on? Joo. Oikein. Tää ei ollut. Moi. Mä riistokkasin niinku äsken. Oliko se, että mä niinku... Mä hävesin ystäviä yhden. Ei auta tommoinen. Miten sä et Nyt alkaa muuten se... Nyt alkaa pelata. Odotitko sä multa jotain ihmeellistä? Joo, sä... Oh my... Eikö sä tiedä? Mä oon se paras pelaaja Minecraft-serverillä. Eikö sä tiedä? Miksi minä slowailen? Nyt alkaa sattua. Hei, voidaanko me sit sillata vielä? Joo. Sä toppasit jo kerran. Niin. Mitä? Mä oon hyvä. Hei, ala. Okei, niin mä oon... Hei! Nyt se... Onko sulla mitään... Mitä sä teet täällä? Sä teet mun aura varmaan sitä. Mä vaan tulin tänne ja sä oot täällä. Ai joo, hyvä, että... Taas mun slofan mun tekemään. Onko mun loppuunko kristallit? Ehkä kannattaa sen palata. Noniin. Niin, mitä sä haluut? Niin, mitäs sä haluat? Eikö sä tämmöset mun aurat varmaan sitä? En mä tiedä. Tää on niinku sun... Toi on sun joku homma. Joo. Miks sulla on enchanted golden apple? Anna mulle sitä enchanted golden apple. Ei mä anna. Sitten me voidaan pelata. Miten sä... Missä mestari? Kas. Sä et oo missään mestari. Mitä? Onks sulla edes mase? Ei. Onko se joku Combat Grandmasteri? Ja. Vähän sano. Vähän sano. Et sä voita mua. Ihan. Kato emeraldia. Tykkääks sä emeraldia? En mä tiedä. No mä droppaan sen. Missä sä oot? Tää on vähän vaikea pelata. Teettekö sä muuten mun äänestä? En mä tiedä. Tää on vaarallisen serveristä. Ei taas loppuun minä. Nyt alkaa käydä vähän hupsu. Nyt on vähän huono juttu. Mulla loppuu kristallit. Voisin sä aina luovuttaa ja antaa vähän kamaa tai... Joo. Mä tarvitsen vähän apua. Autatko sä mua jos? No, mitä sä tarvit? Noniin, sinne
Ai niin, mulla ei oo kristalleja. Onks tää Ender Chestin? Joo. Näetkö sä tän? On Dragoneti. Joo, mä näin sen. Tuossa vähän Popotut. No mitä sä maksat mulle siitä, että jos sä tarvitset jotain apua? Ai mä maksan sulle. Niin, sähän tarvit apua. En oo kyllä. Ei mitäs. No siitä näytin. Näytitkö sä just se suuttari? Sulla riittää. Se on näitä etelä. Sieltä katsas. Mihin siellä? Oh, mulla meni siellä. Kypärä. Niin, ja sun potani. Ajatteliko sä niinku voittaa mut? Kuka sä oot? No, arvostella. Koska mä oon Combat Master. En mä osaa puhua, mut siis. I am Combat Master. Resource, okei, ihan sama. Sä voit luovuttaa. Nyt sinänsä, et sä varmaan uskaltaa puolella. Toi tuolla. Kaikkea mitä pystyy. Ei, siellä on Elytra. Ei, älä pölli mun Elytraa. Mitä mä... Mulla on muutenkin tarpeeksi Elytraa. Mitä mä teen? Mulla on putsittiin. Onko sulla mikään armorit lähettää? Mä haitelin. Ei kai ne... Mikä tää on kai mitä aloin täällä? Let's go! Miksi täällä on niin paljon rautaa? Joo. Toi just oikeesti paikka. Niin kerropa nyt miksi sä taas tulit tänne? Sä häviät. Superbonus! Superbonus! Mä tulin ihan just Eli uskoks sä tähän mä oon saanut tuon monta kertaa tuon superbonuksen? Ai, itse pussi. Minne meni tuolla no? Frans, mulla on tuolla. Tää on mulla aina vuoteen. Mitä sä teet? Onko sulla massa? Oh my god! Ei oo mase. Oh my god! Toi on sika hyvä ase. Ai dual blaster. Joo. Mulla on mikään masa. Ei sullakaan mase. Täältä. Et se voi olla niin hyvä. Vanki ottaa hedusta. Joku tappuu. Miksi mä olin just täällä? Easy peasy game. Mulla on 5. Oi! Tuolla on joku vitsinä. Oi! Joku tappuu siinä ja kita oli ilmassa. Me voitettiin! Mä olin ykkönen! Rankkuppi. Mikä on rankku? Mä olin ykkönen! Silver. En mä ihan tiedä, joku äijä vaan tyhjensi mun E-chest ja voitti. Se oli joku... Okei. Mä olin ykkönen! En mä ihan muista. Varmaan joku pela oli kyllä. Ei! Ei ollut. Se oli jossain kylässä, en mä ihan tiedä. Jossain vuonna. Proeli tässä, eiks niin? Joo. Taisi olla... Jätäs. Ode on deathmatch. Sulla ei oo tietysti mitään vuorta. Ai onks tää semmonen? Joku Siinä sai meni hyvän. XP-pullotta. Meillä on 20. Siinä meni mun hattu. Mulla on 1, mä oon kolmannes paras. Ollaanko me tiimit?
Pitää löytää näitä vitsi. Miten mulla jotain armoria? Joo, ei kiinnostaa. Ei siellä niinku full armoria. Kunnon peli. Nyt alkaa kunnon peli. Ei ne oo johdolla. Ne on johdolla, mä huomaan. Ei vaan me ollaan tehnyt joo. Siinä on 10. Oh my god. Go you get! Pankämpätään niitä. Ei spawnkämpä. No. Mä edes tiedä mitä se on. Että niinku kun ne spawnaa se tapaa. Se on spawnkämpää. Mun pitää niinku riittää. Se voi joskus, jos sä oot niinku Haittaako se? Fortissa ja teet sitä, niin sit sut voi reportaa. Ai joo! Ei kannata ajaa. Ei oikeesti eteen. Ai missä Fortissa? Mitä? Oli. Ai Push! full riistokki siis. Niinpä tietysti se alus noin. Tuoko? Jollakin on 99, se on 99. Mä johdan! Niin. 25. Niin saa jäädä. Meillä on 25. Mene niitten spawnille. Mä en myydä niitten spawnille vitsi. Ei kannata mennä niitten spawnille. On sun blast protection näistä mitään. Ei armorissa on Joo, mennyt en mene. spawnille. Joo, en mene. En mene spawnilla. Ei. En oo tekemässä enää. Ei suhukkaa sinne. Eli mennään yhdessä sinne. Eli nyt kaikki ne että tuolla. Ai eli. Noin! Mulla loppuu kohta kristallit. Jos meidän koko tiimi vaan alkaa spawnata. Ai joo! Onko sä nähnyt nyt videon? Siis joku teet vaan reidaa jonkun puitin. Aivan. Mä menin niitten spawnin tappamaan joitain. Niin ne... Frans, oikeesti. Mä en pärjää. Mitä ne ylös? Missä sä oot? Spawniin. Frans, me ollaan johdolla. Frans, 10, me ollaan... 14. Niin ollaan. No kun ne kaikki on siellä spawnilla. Missä mun base on? Siis onko taas laittaa oikeesti? Meillä on niin paljon. Niin on. Niilläkin on. Meidän kaikki meidän paikat. Meidän koko tiimi voi mennä tänne spawn-kämppään niitä. Oh no! Ai. Ai te mitä? Mun armorit menee rikki. Mä oon paras! Ai sä riistokkasit. Ja sit sä vaan... Mulla on 10. Mä oon 4. Mulla Ei ei muuta oo mä mitään. muuten laittaisin, mutta kun mun armorit menee rikki, niin mun on ehkä parempi vaan haittaa sitä Grindaa! Miksi mulla on? Hei! Aina Hei, mitä? pelissä. Lähde mihinkään. Enkä grindaa. Mä vaan laitin mun baseen. Mun baseen. Onneksi sä ota kaikki hiilejä, vitsi. Mä en anna sun lähteä. Frans, kuinka monta äijää meidän Normi ottaa. Niin. kuinka monta äijää Ihan on sama, mä etsin mun baseen. täällä näiden spawnilla? Normi. Mä tarvitsen edelleenkin hiiliä. Itse. Joo. Eli. Mitä täällä tapahtuu? Aika idiootti toi. Oh my days, missä se Jettix on? Älä anna mulle lisää kylpyys. Kuka tää on? Auta tää ulkapuuka. Kiitos. Mitä Kuinka köyhä sä oot? Eikö sulla oo mitään Sinä! Ihan sama. Eli, onks sulla kieli? Joo, mut musta ei siis pullataan. Ö, Joo, mut musta ei siis pullataan, niin Haista kakka, haista mun peppu. Ei, nyt Ei, jos kun sulla ei, ei oo, se pelaa. mä tapan sut. Mit? Holy.
Sä näytät ihan rikkaalta. Onko sulla totemeja? Holy, sulla on mase. Mulla on 2. Laita totemi käteen. Ei, mulla on 1 totemi. Siis 2 totemia. No, mä tarvitsen sun apua tappaa ton Whitefrax. Miksi se pitää tappaa? Koska se pitää. Onko se joku paha äijä? No, joo, se niinku se esitti jotain random tyyppiä. Ei mulla ole mulla ei oo PR-play. Et sä tarvitse pearlei. Sulla on äly. Ei mulla oo mulla ei oo raketteja. Mikä toi on? Mulla ei oo rakettiini. Raketti. Mulla ei oo raketteja. Tossa. Kiitos. Siinä pitäis mennä. No niin vihdoin oikeasti niinku. Taas sä niinku katosit tossa. Mulla on mä vanillovi. Ai sä kierrät. Joo. Kävi siinä pikku accidentti. Miks sä Onks feikkasit? tää niinku 2v1 tällä hetkellä? Hei. Tule tänne! Hei, voi, sinä, ketä sinä olet? Mä haluun mun Mä oon kristaalkamaa. Haluuko sinä kuulla vitsin? Mulla on enää mase. Siis mä jätin sen mun baselle. Hei, Voidfrax! Mä kierräppäsin. Totta kai uskalla. Voidfrax! Okei. Mä haluun sen kuulla vitsin. Ai vit. Voidfrax, haluus kuulla vitsin? No. Arvaa mit... Mä voin kertoa sen Ei älä vitsin. tapa sitä, älä tapa! Mä kerron sen vitsin. Voidfrax, arvaa mitä? No. Oikeesti mun loppuu totemit. Okei. Voidfrax, arvaa mitä? Voidfrax. Voi kuolla. Mulla ei oo totemeja. No mulla on aika monta. Ota tossa 3. Oota. Joo, kiitti. Joo, kyllä mä voin ottaa nyt. Oh my god. Ai. Melkein poppasin. Anteeksi, ymmärrän. Noniin, ota tästä, ota tosta. Mulla oli äsken puoli HP. Mitä? Sulla on näköjään yli puoli HP. Ai. Se lähti. Mä nyt vielä. Tuli. Äijä kuolee. Ei. Mä kuolen. Vittu, skelettä tuolla. Mulla Se on häviä skeletti. Mulla 3. Miten sä teet niin paljon damagea? Mulla on strengthi. Ei oo mikään iso strengthi. Onko nää nerfannut kristalleja? On. Joo, tosi paljon on. Miten sä et Ei, mulla on paha tila. Ei. Tää on huono tilanne. Tää on huono tilanne. Mun pitää mennä riistokkaan. Moro. Ei. Me ei anneta sitä riistokkaa. Miksi sä päätit Petreijaa mut? En mä Petreijannut ketään. Oot se voittani. Mikä sun plääni? Mä asetan mua, mä oikeesti poppaa ihan jos mä poppasin oikein. Mikä? Joo, älä mä osata. Ai! Ei, tää teki mulle 2 HP. Ai sulla on 2 HP. Ei kun siis toi oli äsken. Okei, toi ei tehnyt mulle yhtään. Nyt silleen lisäystä. Mikä tää on? No regeneraatio, niin toi ei tee paljon. Missä mun enderpearit tossa? Jos mä droppasin mun mieto, mä oon vähän kukas. Oho väärä. Okei, mun pitää lähteä. Me. Alkoiko? Taas sä tulit tänne.
yhteys on niin kova ääninen. Mitä on voitprokkoa puuttaa tänne? Tän tulee vaan niinku valmiin. Ai se äsken tuli. Kuuli. Tuli vai? Mihin se katoo? On vitsi lentokone. Miksi pelkuri? Mä alan kutsua slowfallingin, jos sä et nyt tuu tänne ja sovitaanko riipaa. Nyt tänne. Tänne. Sä kuolet. Tutta. Mulla on asia, en mä halua tappaa. Älä, ei, mulla on asiaa. Okei. Mikä se? Et, oliks sun ihan pakko niinku feikkaa sun? Eiku silleen. Tää on mun siihen slowfalle. Mä haluan. En mä ammu. Miksi sä et kertonut mulle, ketä sä oot ja hyökkäsit? No, koska mulla oli pikkujuttuja. Onko se mafias? Ei täällä ei oo mitään mafiaa. Ei vai? Se on vaan siitä perässä. Niin, täällä ei ole oikein mitään, mutta täällä ei oikein ole mitään organisaatiota. Paitsi organiton. Orgata. Ei tää kaikuu. Miten noin myöhään? Voit Mut Olin, Houlit se poppasi. Tuo lepakko. Varap. Se on allekin nerfannut kristalleja. Kyllä. Miksi te edes taistelette? No, mihin meidän pitäis mennä, kun se... Ettiks lähti? Mä tiedän missä sen talo on. Me mennään sen taloon. No, missä se on? Mennään. No hetki. Mä tiedän missä se on, et sä tiedä, se on täällä. Ja mä unohdin. Kaikuu? Ota missä. Se on tässä. Onks mulla lylyt? Kato. Venä. Mitä te täällä teette? Miten te löysitte mun Baselle? Missä se on? Hei, mennäänpä nyt ulos. Ei oo itse se on. Me pysy siinä paikkaan, missä me saalitaan. Niinku, missä me Ai. Ai tänne. Siis on, no niin, tänne päin. Älä mene sinne! Tänne! Tänne. Niin. Miksi te ootte täällä? Me etsitään mun baseen. En vaan. Ketä sinä olet? Ei vaan voi. Hiljaa, vitsi mä kun bännästää. Okei. Onko se Ei tänne sisälle te ette oo tulossa. Okei. Muuten te kuolette. Onko sulla höpöheinää? Äijä, chilla. Molemmat menettänyt. Onko sulla höpöheinää? Joo, mä Pidä kasvataan 2 sitä, mutta ette saa toteemia ottaa siitä. Eli pidä 2 toteemia kädessä. Miksi? Se on niinku silleen. Ei, täällä ei saa räjäytellä, että te kuolette molemmat. Okei, mun mä base on? räjäyttelen. Onko se täällä? Tuu mukaan. Ei oo ainakaan täällä. Mennään. Mä saatan mun normaalia tänne tänne. Hei, täällä se on. Oo! Mikä lui on? Piu. Vauva. Tää tuo paljon muistoja. En mä tiedä. Älä kaikutitella pilloit Brax. No tää Brax, kaikutitella pilloit. ei, täällä on creeperi. Tänne. Okei, mä täällä. Mitä? Ei, täällä tulee lisää. Creeperi, tapetaan se! Kill him! Ei! Sä teit tänne reikiin ihan sairas. What the? Joo, mä oon täyttänyt näitä. Ei oo kaikki ihan Jos te tarvitsette jotain, niin mulla on kaikkea. Mä joinkkaan kyllä nää armorit tästä. Ei täällä oo armoria. Eikö vaan? Mä yhtään. Hei, sä et tarttu, sulla on jo samanlaisia. Mä annoin sulle. Okei. Mulla ei oo tämmösen.
Mulla on e-käppejä. Onks tästä? Ai joo, tossa ei tule. Mankkaköyhä. Täällä on tilaa. Korvaa. Ei oo tilaa. Jee. Mikä tää on? Tää on aika rikkaasta. Koska täällä servulla on aika vaikea saada. Kiitos Enchanted Golden Apples, mitä mä tarviin niitä. No ihan sama. Mä otan 2 täkkiä. Ai mä mainasin tästä silloin. Jossain katostakin. Tota mä en oo mainannut. 10. En mä tiedä. Täällä oli toksikin. Onks tää mun? Enchanted Golden Apples on niin rare. Mä vaan paikkaan. Noin. Sit ehkä. Noin. Mitä täällä? En mä tiedä, täällä oli joku reiki. Ei mitään. Tunneeko se semmosen pelaajan nimeltä Leikkaus? En tiedä. Mun pitäis tappaa se, kun se hyökkäs. Raketteja. Mä en tarvii kyllä raketteja yhtään. Jos sä käytät tautuslikkeä, niin täällä servolla, niin sit voi saada bännit. Nee. Minä en tiedä. Sen takia ketään niinku... Mitä? Täällä on Max Out Swordia ihan sairaan paljon. Ota yhden siltä ja laitan tän pois. Koska mä haluun siltä kätsiä, mulla ei oo. Mulla ei oo toteellinen. Se on varmaan tärkeä. Mitäs mä reidaan tän pasen? En mä ehkä. No en mä sitä ehkä halua. Onko Maxoutu? Mikä on Maxoutu miakka? No täällä on vähän miakkaa. Jobless West, Weeping Nuts 3, Looting. Mulla on mun OG Slimer 2.0. Ei oo mystikalia tällä hetkellä. Mulla on tommonen miakka. Mulla on aina ollut tommonen miakka. Missä mä näytin sun? Tiedättekö te muuta, että Orgatoni on vallannut koko Endi? En mä ihan käynyt siellä Endisessä. Miten sä sait sit Elytrat? Mä oon käynyt ennen. Mitkä aika. Niillähän on joku linna sieltä tai... Hei. Täältä tulee. Wii. Anna, onks sulla... Ai hei. Ei, mä boostasin sut. Kenen on kananmuna tässä? Ei oo enää. Ei, se nousit mulle mikki kakkaa. Mä tuun kohta. Kenen kukka? Mä hain yhden jutun. Eiku, en mä kyllä tarvitse sitä juttua. Hei Petu. Joo, nää on nerfannut tätä ihan sairaasti. Petu. Kun mä oon niinku tässä. Haistu tätä. Mitä mun pepus. Ei kiva. Älä, se kuolee. Pidä kahta totemia kädessä. Ne ei tarvitse aina niinku. Mä haluan mun armorit menee kumminkaan rikki. Ei Mä haluan vaihtaa. Mulla on mennyt niin monta armoria. Joo, mä oon tuhannut aina suoraan. No kun noi tekee vähän damagea mun armoriin. Sä et niinku ottanut yhtään damagea. Ui! Kyllä mä otin aika paljon, mutta hyvä. Se on jotain EEtä. Missä sä teleporttasit? Mulla on Ender täällä. Onko sä ikin kuullut?
Mä tulin tänne Elytralle ja mä en ottanut mitään damagea. Ei, nyt miten sä käytät? Mitä me sit tehdään täällä? Mennäänkö kotoa En mä tiedä. Onks se nyt ihan viisasta? Mä tuun sinne. Ui. Mä haluan käydä siellä kattoo. Ei ne nyt niin vahvoja. Ei tonne laavaan päässytkään. Au. Mä menen, missä on ne lähin? Au. Varmaan siellä, Ei, tää on aika mukavaa laavaa. musta tuntuu, että siellä Ei mä tiedä, että se on täällä päin. valtakunnassa. Ei, musta tuntuu, että se tuolla päin. Mennään tonne. Ei kun Ei, niin se se on on täällä. täällä päin. Se on täällä. Mun mielestä Missä on se- semmonen obsidian pillari. Se on tossa. Okei, musta tuntuu, mä taidan tietää, että se taitaa olla niinku jossain tässä näin. Mä löysin sen. Tippu ensin, minä haluan tippua ensin. Joku täällä Overworldissa just tippu. Mä tuu. Okei. Täällä on pelaaja. No mitä? Mulla ei oo Mä ammun ilmaa. Mä ammun jotain. En mä mulla ei missä oo mitään. Aina fight. Ei satu. No mitä? Onko tänään tyypit? Onko nää viisait? Mä en näe mitä. Oh my god, näitä on paljon. Onko Musta tuntuu, että viisaita? musta tuntuu, että nää kaikki on löydetty spawnin päätöllä. Onko tää viisaita? Toivottavasti ei. Nyt kannattaa käyttää sitä masea ja tästä. Oh my days. Mä tapan näitä. Kaikki hakkaa. Joo, nää Endermanit jahtaa mua. Ei lakka, ei. Puoli. Joo, mä tapoin yhden. Okei, hyvä. Joo, hyvä eli. Joku ankkuri PV. Tää. Yes. Oh, no, nyt mä alan. Nyt. Mun armor menee. Sen 2 nyt. Näillä on ihan sairaat nethelliset. Jep. Mistä kaikki on? Mä ainakin vaan. Juu. Mitä? Kato Jeesus. Äijä. Tuokani tänne. Joo, mitä tää? Missä nää on kaikki? Ainakin nää enää ketään. Tuo! Onko Jeesu? Joo, mä tuun. Se kuoli. Eli mä annan... Täällä ei... Joo. Kuinka paljon täällä on? Mua jahtaa joku 1,000,000 Endermania. Tyypit. Mulla on pikkuongelma. Pikku on. Oota. Auttakaa. Missä on? Oota, ei, rauhoitu. Missä oot? Missä kaikki on? White trucks. Missä kaikki on?
Mihin Voitfras katos? Mihin kaikki katos? En tiedä. Joo, tänne tuli ihan sairaanhoitaja. Dark cloud crashes the sky. Prayer echoes hollow mind. You reach for war. Now I tear apart your holy crown. Fool the corner of God's blade. Pierce the godhood. Slay the false divinity. No mercy for the throne. Sacred light fades and dies. Cursed beneath my breath lies. Child in our lives from ash to crush your heaven wall. Your divinity is nothing but a frail lie. For the caller of Mut eikö se oo God, pelkaa gruupi? blade pierce the godhood. Slay the false divinity. No mercy for the throne. Wait when the altar falls. Mulla kristallit. Will outshine Anna mä riistän all gods, no more prey. Only slaughter and Sen. Joo, jos Voitfras on täällä Tyypit, on täällä. kattokaa niiden pillareiden yläpuolelle. Ei, Riistokkaassa mut. Joo, tuu tänne. Missä oot? Mä oon täällä pilarilla. Päästä sinne. En mä niin päästä sinne. Eikö sulla aikaa? Missä on? Apua, mä oon täällä. Ja se on aika vaikea, että Petu nyt täällä maalla. Apua. Oh my days. Noniin. Tuu. Onko sulla elytrappi? Tuu. Miksi? Ei vitsi. Mä Mä riistokkasin. Mä annoin sulle kamaa lisää. Eiks niin? Niin? Tapetaan tää ja tää ja. Mä haluun tappaa sen. Mä haluun tappaa. Kun loppuu kohta toteamit. Kuka tää ei oo? Ai. Kauas mukaan! Kauas mukaan! Anteeksi. Oliks Puoliks kaikki? liisteri? Joo, chillaa. Liisteri! Hetkonen. Ei tää on se turnauksesta yksi äijä. Mun pitää mennä riistää. Koko mun ei. Missä liisteri on? Liisteri! Missä se on? Se ei puhu. Siinä oli joku voice changer ihan. Kuinka paljon täällä on vielä tyyppejä? Mitä on 300? teillä taitaa olla joku... Voi vittu. Missä oot? Voi mun loppu taas kristallit! Tuu tänne. Missä sä oot? Mä voin... Mä tuun.
Hei, tarviiks on kristalleja? Ei täällä taida olla ketään. On kyllä pakko olla. Mitä? Ei oo. Tapettiin kaikki. Mun korvat sattuu vitsit. Kattokaa taakse. Miten? Liisteri! Niin kyllä mä ehkä tarvitsen sitä kristalleja. Onko... Oota. Liistokkaa sit nopea. Sing hong ha sing. Ota tuolta. Ota hetki. Mitä? Joo! Oi ei vitsi. Vitsin viet! Mitä meidän pitäis tehdä? En mä tiedä. Mitä sä teet? Ihan sama. Mä sain ton karttikitin. Varoitte. Tapaa. Joo. Ei taas toi. Ketä toi jo? Joo! Imperes! Mihin se katos? Pop? Vedettiinkö se Bearli? Se Bearli vedettiin! Se Bearli-pöytä vedettiin! Ai vedettiin. Niin, se katos. Miten sä et poppaa? Ai. Missä se on? Siis pystyks Liisteri teleporttaa? Mä oon Nilovi. Mä oon täällä. Missä? Siis Voi kakka. Ottakaa. Älä peetu herra jestas, maseta mua. Hei. Näettekö te mut täällä? Missä? Tuolla. Täällä. Tuolla. Onks se toi? Ei. Mihin sä katos? Moi. Onks teillä Ender Chesti? Ei. Se on tuolla toisella. Miten mä pääsen sinne? Ai täällä. Tossa on Ender. Ai sille tuolla? Täällä missä mä oon. Okei. Tämä. Eikö se voi Petu anna sille elytra ja vähän... Oiks totten? Mä missasin taas. Mulla on 1 HP. Bro, mä just pääsin Endis. Kuka uragaattori? Mitä sä teit mun paselle? Ei kysy mitään. Onks sä tyhmä? Tiedätkö kuinka paljon massia tää on? Mä kuolin ihan just. Ups. Onks sä tyhmä? Tiedätkö kuinka paljon massia tää on? Please. Okei. Sorry. Tää ei toistu enää ikinä. Ehkä. Onks sä tyhmä? Mun ei kävit. Sori, mut tää on vaan niinku... Joo, tää on kuinka vaan paljon niinku... täällä on creepereitä? Aika paljon. Sori. Joo, oikeesti. Täällä on ihan sairasta vaan. Tää on niin paljon. Mitähän? Niin. Mun pitää räjäyttää, ettei ketään muu saa näitä. Tää on niin paljon massia. Ei. Mä ihan oikein. Johon mä olisin kuullut äsken. GG, moi. Missä se on? Mihin se lähdet? Bro. Kaikki polttuu.
Mä vielä tapaan sen. Hei Billy, mitä täällä on? Raketti, mä niitä taaraan. Mä en halua. Mä en tiedä saa kauheasti mistään enää. Mitä mä saan tuo? Päästäkää. Mun pitää rajoittaa kaikki. Nyt täällä obsidian kristalli. Ihan kun mä kuulen jonkun. Joku polttaa. Ai. Ei se taida olla ketään. Mihin mun pitäis mennä? Toi on nyt. Mä mietin Void Fraction. Mikä tuolla lentää? Mitä? Ihan sama. Mitä? Bro, ei oikeesti. Mitä täällä tapahtuu? Kuinka pitkä TNT tuolla on? Se joku pultaa sen on nopea. Wallah bro. Wallahi. Mä en näe mitään mä tähän. Joo, sun talo on vähän kuollut. Onko se vieläkin täällä? Ai että. Ei miten se... Onko se joku häkkeri? Miten se voi vaan... Onko sä... Lennäksä? Ei mulla... Ei. Harmiks, että ei oo vielä sitä. Se häkkäri. Oh my day. Noin. Hyvästi. Joo. Hyvästi. Mä menettiin Void Fraction. Missä se Void Fraction? Täällä. Ei kato tuolla se on. Joo. Moro. Mulla on yksi juttu. Mikä? Onks tää sit? Niin. Mun base räjäytetty. Mitä tässä on tapahtunut? Tapoiks se jonkun? Ai mitä? Ai sun base räjäytettiin? Joo, mä sain jotain ainakin. Tossa on jotain tommosia. Tää on itse asiassa mä... Ei. Mitä? Ei. Mä räjäytän sun baseen. Jos sä räjäytät, sä tulet kuolemaan. Ota, mä laitan nää nopeasti. Ei anna ne pikaksi takas. Ei mulla pikakseen. Mä annan sun netteritte pikaksi. Mitä Ei. Nyt annat. Okei, joo. Tää pitää ennen rikkoa. Ei me sallita tämmöstä. Siinä on toi. Siinä. Tänään mä tulin ihan just. Mä sanoin pikakseen. Wow! Mä annoin sulle pika. Sanoit mun piti miokkaa. Mä joo, tahtin miokkoa. Tässä. Nyt mä oikeesti räjäytät. Ei. Nyt annat. Nyt menee vähän liian pitkälle, hei. Ei me. Sun pitää antaa vaan se pikaksi. Mulla ei ole mitään pikakseen. Mä annoin sulle 2 pikakseen ja 2 miakkaa. Kato. Täällä oli joku kuunipä. Ei. Annat sen nyt tänne, tai mä... Jos sä räjäytät oikeesti mun baseen. Okei. Ensin tää pois. Mä haluan tätä. Sitten mä syön. Mulla ei oo mitään netteritäkään. Tässä on kaikki mitä mulla on. Tää on mulla niinku Broukki, stäkki. okei. No. Kyllä mulla on vielä tämmösiä. Okei. Joo, ota.
Mennä sekkamaan tuuheista. Okei. Hei! Oikeesti rajalta. Niin. Hei! Eikö sä nyt mun slow? Mä annan sulle 32 enchant-korteja napleja, et sä annat ne takas. Okei. Semmoinen toi. Sitten... Mikä toi on? Ja sitten... Pikakset. Tämä... Saanut mulle tämän ja sit vielä ne pikakset. Tää on mun oma pikakse. Ei mulla ole muita pikaksia, mä oon yksi pikaks. Joo, mä laitan ne varmaan johonkin näin. Mikäs se näistä olikaan? Mitä mä? Ei voi soluttaa. Mitä vitsiä? Laita se tänne, hei. Mulla on vaan yksi pikakse. Se on timanttipikakse. Siinä oli mun viime... Tää ei oo mitään! Eiku niin... Tässä mä otan tämmöstä kamaa, mä noita. Mennä, täällä oli se. Täällä on yksi pikakse. Eiku asunto. Mistä saattaa? Jokin vaan. Hei! Annat se takaisin! Se oli mun oma pikakse. Tossa. Joo, GG. Vaikka. Sä et pääsit karkuun nyt. Mä menen sit ottaa nää enchant golden applet. Hei! Okei. Otaks niinku yhtään damakea? Niin. Nyt me ollaan fine. Hei. Oikeesti ketä? Se ei oo. Tää ei tekee. Moro. Mä unohdin antaa se yhden pikaksi. Sä et pidä tuota Niin kädestä. mulla on aika monta pikaksia antaa. Mulla on invis 3 pikakset. Eikö Niin siis just 4? pitää antaa ne 2 pikakseen. Tai ainakin 1 pika. Toi. Hei! Oh! Onko se räjäyttänyt mitään? Vitsi. Okei. Hei! No niin, loivu. Voit antaa siis sen pikaksen. Jep. Ees 1 pikaksen. Joo, et lyö mua. Oikeesti mun armorit menee kohta. Jos mun armori menee rikki, niin sitten mulla ei niinku lekki yhtä armoria. Okei. Okei, niin mä annan sen. Eli minkä sä näistä haluat? Haluatko sä tän, missä ei oo silkotsia vai tän, missä ei oo silkotsia vai tän, missä ei oo silkotsia? Mulla on kuuksen. Wow! Oh no! Sä just koppasit niitä. Jos sä... Itse sä droppasit ne mulle, mun kamaa. Ja mä lähden mun basalle, moro. Ihan sama. Mä oon ihan köyhä. Joo, mä oon semmoinen näkösi. Klipataan tää lehmä. En mä räjäyttele mitään sitä. Se siitä. Kreisisti. Ei mun ei ehkä pitäis käytellä näitä. Mulla ei oo kauheesti. Enkrista. Ja polkia. Mitä se tuo Laura farmaatoja ja... Hei, oliks täällä joku? Mä taisin vaan, okei.
Mitä mä tekisin muuden paseen? Musta tuntuu, että mä menen vaan aukkoon vähäksi aikaa. Pää jo ihan aukkaamassa. Voisin rajata sen talon ja se ei Alright. tietäisi. Musta tuntuu, että mun pitää mennä tonne... Musta tuntuu, että mä menen etsiä sitä harpsivilisaatioa, se on kuulemma se... Okei, itse vaan menee sinne. Ei, tää ei mun kännissä. Mennään vaan. Unohin yhden jutun mun paseen mennä. Ups. Se mun vaterpakattia. Joo, ei se on mun nimissä. Makia tulee joka paikkaan. Okei. Now I'm ready. Mitä? Kun täällä käy koko ajan? Ihan oikeesti niinku. Mä vaan yritän elää rauhallista elämää. Musta tuntuu, että mä menen asumaan sinne kohtaan, jos tänne oikeesti tulee koko ajan jotain randomeita. Ihan oikeesti. Joo. Onks mä Enderchistä? Ehkä parempi ottaa yksi Ender. Miksi tässä on obsidiania ihan koko ajan? Ihan nyt oikeesti. Se joka trollaa mua, niin vois lähteä oikeesti kotiansa. Niin mä otan tää Enderchistä. Mulla ei oo... Tässä ei ollu Voi juma! Oh my god, nyt tässä on 4. Ennätysluku. Ai niin mä voin... Tää oli hauska tää homma. Okei, mitä mennä vielä AFK vähäksi aikaa tänne? Joo, kannattaa mennä. Kuka täällä on? Miksi tässä on ikkunassa? God. Okei. Se joka trollaa mua, niin voi oikeesti jo lopettaa oikeesti. Miten niinku... Kenellä on näin paljon obsidiania? Kuka täällä niinku trollaa mua? Niinku, kuka Ei sä ketään. oot? Miksi täällä on Okei. Venä, mä näin jonkun neitäkin tuolla. Oh no. Onko se mun basen alla? Miksi täällä on joku luolat? Oh my god. Joo, ihan sama. Sä et saa tietää, kuka mä oon. Mulla on niinku kiire. Mun pitää löytää se harpsi. Mä haluan niinku tietää, että mikä se on. Moro! Totta jos se ei vaan räytä mun basen. Sinne se meni. Ihan sama. Eikä se mennyt taas sen paseen. Joo. Hetkonen. Mä en voi olla tässä groupissa. Mun pitäisi ehkä lähteä tästä. Mitä mun pitäisi tehdä? Jonnekin se lähti. Pitäisi ehkä ryöstää tää talo. Mä ehkä asun täällä talossa. Tää on aika hieno talo. No ei se tuu tietää. Se meni jollekin bittisivilisaatioon. Takas just kato. Miksi tässä on... Miksi tohon tarttis tuolla? Hei, free armorit. Kui hyvin nää on? Näin minun siharikki. En mä ehkä niitä ole. Mihin se meni? Mitä? Oh no. Mä en tiedä tästä mitä. Se ei saa... Mitä? Ei! Se ei saa nähdä tätä. Mä en edes tehnyt tätä. Ei. Ai. Jos se tulee nyt takaisin, se varmaan... Ei. Ketä muut se voisi syyttää
kuin mua. Mun pitää ehkä niin. Oh my Ei, se ei ollut mä. Okei, jos sä haluut. Mun ei oo Oh my god. Sä teit tän. En mä tehnyt sitä. Oikeesti. Joo. Mä tiedän, että sä teit tän. Miten? Mä haluan vaan tietää, että miksi. Mä en Joo. tehnyt. Joo, nyt sä kuolet. Joo, mä... Oh my god. Kuka sä Ikinä sä oot? ootkaan varmaan Peetu. Niin sä tulet kuolla. Miksi? Sä räjäytit mun Et sä koko tunnista mun paseen. äänä. Mä en räjäyttänyt, se oli joku Pertti konsanaan. No, mä kuulin, että sun kuppasen räjäytettiin, niin ei sun tarvit kuule. En mä ollut se tyyppi. Joo, Peetu, mä tiesin. Mitä? En mä tehnyt sitä, en mä räjäyttänyt sitä. Oikeesti se oli mun ainut pase, se mun legendaarinen pase. Mun toinen pase räjäytettiin. Nyt se tääkin räjäytettiin. Creeperi! Mä en edes tiennyt, että sulla oli toi 2 pasea. Se toinen rakennettiin sydämellä ja mä tapoin sen tyypin, joka rakensi sen. Mut ton mä rakensin itse oikeesti. Se oli mun paras peli, mitä mä oon ikinä tehnyt. Mä en ikinä voi tehdä hienompaa pelaa. Miten sä... Ei mun armori. Oh, Haluatko sä ihan tehdä tätä? haluun mä tehdä tän. Ei! Älä tee sitä! Tää on mun vika kuteeni. Mun pitää ehkä reistokkaa. Se on ihan tarpeekseni. Niin sä menit. Mä en maksa Oikeesti? stackin Codaplay. Toi ei riitä. Tää oli tehty mun... Älä sit Sielulla. olisit saanut se ilmatteeksi. Oikeesti nyt näkyy, sä räjäytät vaan enemmän. Au. Mikä nää on? Ai niin. En tiedä. Oikeesti. Oi. Okei. Mun pitää ehkä lähteä. Lähinkään ennen kuin me sovitaan tää. Mä lähden. Mitä mä olen ikinä mun elämässä saanut. Huomenta. Joo, mä en... Se oli joku näkymätön tyyppi, orangutiini. 2 takkia, 3 takkia, 4 takkia, 5 takkia, Toi 6 ei riitä. takkia. Sulkeri. Ihan sama. Mä en tykkää noista miakoista. Tänne yhden mä haluan. Koska sit mulla ei oo mitään miakkaa. Oho. Onks sulla Ender Chestia? Onko se nyt iloinen oikeesti? En ole! Jos mä maksan sulle koko mun e-chestin. Ei toi paljon auta oikeesti. Onks tää sirktatsi? Mä en edes oo tehnyt mitään. On. Ai et vain, no miksi mun base on sit kokonaan räjäytetty? No, se oli joku nörttiäjä. Ei se on varmaan se tyyppi, joka räjäytti mun base. En mä tiedä. Toi ei kuulosta realistiselta, kun sä oot siinä. Niin. Et. Voi vittu. No siinä on ainakin yksi sukka. No jos sä et... Jos sua ei sit kiinnostaa, kyllä me voidaan voittaakin. Mun armorit menee rikki. En mä tiedä. Pikaksi. Siinä ei sirktatsia. Ei se olekaan. No niin. Jos sä niin pahasti haluat tappaa mut, niin sit vaihdetaan. Mi... Se kerran. Mä vaan haluan tän nopeeta. Voidaan taistella. Mä en ihan haluista.
tappaa sua. Mähän halus tappaa sua. Miksi me voitetaan? What? Niin se meni. Bro. Joo, sama. Mene vaan. Joo. Kaikki sen ruokamat. Jos tarvitteet. Näin mä en tarvitse. Miksi mä ikin halusinkaan? Ihan hyödyttömiä. Ei ketään halua mitään. Mitä? Mitä tässä on tapahtunut? Siinä on mun elämä. Mua kiinnostaa. Ihan sama. Sä halusit fightaa. Joo. Miksi sun pitää aina kiusata Laitetaan. mua? Miten sä tuolit mun paperin? Se ei Mä ole en sitä puhunut kiusaamista. vieläkään. Muista, mä en unohda tätä. Mun pitää uusi elämä. Oh my god. Ja mä vaan lopetan. Onks mun pakko tulla sun mukaan? Joo. Kai Tuu. mun pitää.